Hyppisen Aappo tästä Keslalta, terve. Tässä kanssani on Sahijoen Jyrki. Terve. Ja tässä meidän takana on 114 mallisarjan kärri, joka on varustettu 314T-kuormaamella. Mitäs meillä Jyrki on uutta tässä paketissa? No uutta on kaikenlaista. Vaunusta kysyit, niin vaunuun vastaus, eli 114 HD meillä on ollut markkinoilla tässä nyt jo jonkin aikaa ja on ollut tosi suosittu vaunu niin ulkomailla kuin sitten ihan koti-Suomessa. Laajennetaan vähän tätä kokoluokkaa, eli tähän kokoluokkaan tuli nyt vaihtoehdoksi 114 H, eli veto valmis vaunu, voidaan varustella Robsonin vedolla. Ja sitten tietysti se 114 HD Robsonin vedollinen vaunu ja nyt sitten uutuutena 114 ND, eli kaksivetoinen napavetovaunu. Okei. Mainit tuon kaksi vedoa, niin minkälaiset napamoottorit meillä sitten täällä on? No meillä käytetään tuttuja suomalaisia Black Bruinin moottoreita, eli Black Bruinin napavetomoottorit löytyy tästä ja ne on asennettu vaunun takapyöriin. Minkä takia meillä Jyrki on takapyörissä nimenomaan tuo veto? No kaksivetoisessa vaunussa takapyörissä vetoa tämän meidän telirakenteen takia tulee paremmin esiin. Eli meillä on telirakenne semmoinen, että meillä on etupyörillä himpun vähemmän painoa. Se kiipeää paremmin kannoja kiven päälle. Ja sitä kautta totta kai myös tuolla takapyörillä on enemmän sitä painoa, jolloin se vetävä pyörä pitää olla siellä takana. Parempi teho saadaan tuolla takana nyt niistä irti. Miten tässä tuo vaunun vedonohjaus on toteutettu? No nyt alkuvaiheessa vaunun vedonohjaus on niin, että otetaan traktorista öljy, eli traktorin normaalilla hydraulilohkolla, joko mekaanisella tai sähköisellä, ohjataan öljyä, eli soikkari tai keppi toiseen suuntaan mennään eteenpäin ja toiseen suuntaan mennään taaksepäin ja sitten kellunnalla niin kuin vapautetaan nuo moottorit vapaaksi. Ja ensi syksynä meillä tulee sitten mullistava ajoventtiilivaihtoehto tähän ja vaunu koko luokkaa, että tulee vähän muitakin ominaisuuksia se ajoventtiiliyhteydessä. Olisitko vähän avannut vielä, että minkälaisia varusteita meillä tähän saa? Ainakin nyt on varusteltu tällä risukasetilla, mutta mitä kaikkea tähän saa? No 114 on yhtä kattava vaunu varustuksiltaan kuin meillä isommatkin vaunut. Eli kuten tässä vaunussa saadaan työkalulaatikot molemmin puolin. Normaali putkitolppa, kuormatila, sitten uudet levypankot. Eli kuka haluaa vähän raskaampaa puuta käsitellä, niin levypankot saadaan, valoja taakse, eteen, sivuille kuormausta ajatellen tai tiellä liikkuvuutta varten ja totta kai jarrut, mitkä tänä päivänä rupeaa olemaan vaatimuksien puolesta jo tarpeellisia. Puhutaan 10 tonnin kantavuudella olevasta kärristä, niin näyttäisi sitä aika järren kuormaa tähän saavi aisoille asennettu. Joo, tämä on yllättänyt meidät kyllä positiivisesti, eli 114 sen vaunuun oli halu alusta pitää saada tuommoinen iso 7 metriä ja 8,5 metrin nosturi. Ja tällä hetkellä meillä on 8,7 metrin 3,14 nosturi tuossa päällä. Eli kaikki ei halua hirveän leveätä isolla kuormatilalla olevaa vaunua, mutta halutaan jykevä nosturi, missä on paljon ulottuvuutta. Ja tämä kompo on kyllä aika hyvä. Nyt on aika järreä veturi meillä tuolla keulalla, mutta olisiko vähän avannut, että minkä koko luokan raktorille tämä on optimaalinen? Myyntimies tykkää isoista raktoreista, mutta tämä vaunuhan on suunniteltu pienten rattareiden perään. Eli ihan 80 hevosvoimaisesta traktorista aina tänne liki parisattaa heppaseen. Vähän minkälainen se muu työ on, mitä sillä traktorilla tehdään. Mutta yleisin traktori on tähän se 80-120 heppane. Hydraulikan tuottoa moottoreille tarvitaan se 80 litraa, sillä ruvetaan jo hyvin kyytiä saamaan. Eli hirveän isot vaatimukset traktorilta ei tällaiselle yhdistelmälle ole. Kiitoksia Jyrki. Kiitos. Meilläkö on jotakin lisättävää tähän meidän katsojille? Ota yhteyttä lähimpään KESLA-kauppiaaseen.